Haluttiin löytää ratkaisu, joka olisi laadukas, se toimisi hyvin, me pystyttäisiin tekemään ravintolatasoista ruokaa myös terasseille ja erilaisia lokaatioita, missä meillä ei ole keittiötä. Topbox oli meidän ratkaisu. Tehdään autenttista smashburgeria, hyvin rasvasesta naudanlihasta. Paistetaan tosi rapea pihvi, käytetään hyvää perunabriossia siinä ja tuodaan vaan yksinkertaisia, mutta helvetin hyviä makuja. Semmonen burgeri, mikä on helppo ottaa terassilla käteen tai matkaa tästä, kun menee ohi. Ja se oli tässä tärkeässä roolissa. Myös toimitettavuus, eli me voidaan myös toimia toimituspartnereiden kanssa, eli toimittaa lähialueella ruokaa helposti tällaisesta boksista. Yksi isoimpia juttuja tässä on tietysti kustannustehokkuus, eli me voidaan olla auki silloin, kun on hyvät säät ja silloin, kun meillä on asiakkaat liikkeellä. Avaaminen ja sulkeminen on tosi nopeata. Tämä ei millään tavalla paikkaan sidottu, eli me voidaan testaa erilaisia lokaatioita ja mennä sinne, missä meidän asiakkaat on. Esimerkiksi vaikka nyt Prisman parkkipaikoilla tai kauppojen läheisyydessä tai jossain tapahtumissa tai muissa, että me nähdään, että missä tämmöinen toimii ja saadaan sitä kokemusta ja sen kautta voidaan tehdä sit päätöksiä niin kuin jatkoliiketoiminnan kehittämiselle. Eli tämä joustavuus on tässä avainsana. Meillä oli ensimmäinen hyvä viikonloppu, jos me myytiin semmoinen 400-500 burgerin väliin ja boksi toimittiin 1-2 kokilla ja pystytään operoimaan tämmöisestä yhdestä yksiköstä niin isojakin volyymeja niin kuin aika pienellä henkilöstömäärällä. Erittäin toimiva konsepti.